jäit äsken poliisihevosen alle. Miten sinä kävi? No varmaankin oli sellainen, että satuin olemaan sivullinen uhri. Mut niin poliisilla on helvetin koulutetut hevoset. Ja kyllä niiden kanssa pitäisi olla varmaa liikkuminen, ettei jää ketään alle. Ja tää on ihan liioteltua. Vittu jos täällä on rauhaa ja solidaarisuutta julistamassa, niin sitten ajetaan yli. Niin se loppuu. Se loppuu.